Simo Valakarin valmentama Tromsø avasi sunnuntaina kautensa Norjan pääsarjassa Eliteserienissä 1-4 vierastappiolla X-Startia vastaan. Start sai ottelulle mahtavan alun, kun Christian Floki Finan Bogason ja Kevin Cabran onnistuivat molemmat maalinteossa jo ensimmäisen 10 minuutin aikana. Toisella jaksolla Elliot Käck viimeisteli Startin kolmannen osuman, keskikentän konkari Morten Gammest Pedersen iski Tromsølle kavennusmaalin 90. minuutilla, mutta Afes Aremu ennätti ampua isännille vielä yhden maalin ennen päätösvihellystä. Valakari siirtyi Tromsøn päävalmentajaksi loppukauden mittaisella sopimuksella viime heinäkuussa, jolloin joukkue oli sarjataulukossa toiseksi viimeisenä. Syyskuussa hän solmi norjalaisseuran kanssa 3 kauden jatkosopimuksen, joka umpeutuu vuonna 2020. Tromsø päätyi lopulta viime kauden Eliteserienissä sijalle 11, 6 pistettä putoamisviivan yläpuolelle. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futis.